Ongo se ongo yumalangi que anda no se bracuna le armolaje. Ongo ongo se bracuna sapua henki. Is there the Holy Spirit in the church? Ongo pua henki voima. Ongo pua henki yora. Ongo pua henki purista. Ongo pua henki vavista. Is he strengthened? Ongo pua henki anta voima. Miro se voima tule pua ta henki. Kome aname yumala koko elama. Our whole life. Suntie pois. Hyljättömme suntia. Emme harrasta suntia. Seuraa kuntia ei jatka harrasta suntia. Sitten tule. Mitä tule? Tule voima. Koska siellä missä pyhä on pyhä. Jumala lähettää sitten voima. Sitten tule herätys. Ei sano, että nostakaa, te herätys tulee. Oletko tämän moderni profetta ja apostoli, joka tulee Suomesta? This way. Herätus tulee jo! Ooh! Ja aloita tulee eten altare siellä profeta apostoli. Aloita ryhmä. Pastor starts praying for them and they're shaking like. Kome alta aloita näin. They say. Herätus tulee. Puh! Revival comes. Tämä ei ole herätus. This is not revival. Tämä on liha. This is flesh. Emme voi auttaa pyhä henki, mitä pyhä henki pitää tehdä. Mutta me voi auttaa pyhä henki elämä puhdas. Sitten pyhä henki on puhdista meitä. Ja me olemme puhda. Sitten pyhä henki vaikuttaa. Ei tarvitse laittaa kaate kenellekään. On riittää vahti rukoilla Jeesus Kristuksen nimessä. Yksi asia. Kun se on vaiha herätys. Se, joka laittaa kaate ja menee taksenpäin, se ei ole Jumalalta. Mutta se, joka rukoilla jonkun puolesta. Ja se menee ja polvisti ja sanoo. Herra, anna suntine anteeksi, joka se menee eteen. Koska se on palvo Jumalan. Mutta se, joka menee takaisin. Ja tämä vaara herätys. Koska pyhä henki se liikkuu seurakunnassa. Sen takia me odotamme, joko tulee ulkomaille. Ja se hänen kautta tulee vaara henki. Ja se vaara henkin kautta sitten seurakunta on kuolemassa. Kaikki se muuttuu Näin se muuttuu. Ei näin. It doesn't go like this. Mä sanon sinulle. I will tell you this thing now. Con Jesús Cristo rukoilee. When Jesus Christ prayed, se polvistui. He always knelt down. Ei koska Jeesus se menee taksenpäin. Kun vihollinen tulee kysymään, kun vihollinen tulee, se menee polvistui Jumalan edessä. Se menee eteen. Always went forward, not backwards. Ei koska taksen. He never went backwards. Koska siellä taivaassa olemus, these beings and these, joka ne polvistui. They always knelt down. Ei se mene koko ajan taksepäin Jumalalla, ei. Se mene eteen. Se nosta eteen. Koska kun sinä polvistut, sinä antaa kaikki kunnia. Sinä hyväksyt, Jumala on suuri. Jumala on pyhä. Sinä olet saastainen, sinä on syntinen. Hän on pyhä. Ja te mene ja polvistut. Ja Jumala sanoo, nosta. Nosta. Minä nousen sinulle uudelleen. I will lift you up. Ja mene eteenpäin. Mutta älä mene taakse. Älä mene taakse. Don't go backwards. Koska sinä tiedät siellä maailmassa kaikki se on pahus. It's evil. Luemme siellä. Let's go and read here in the Lamentations. 1:5 ensin. Valitusvirret 1:5. Sen viholliset ovat voitolle päässeet. Sen vihamiehet menestyvät. Sillä Herra on saattanut sen murheelliseksi, sen rikkomusten paljouden tähden. Sen pienet lapset ovat menneet vankeuteen vihollisen vieminä. Vihollinen! Vieminen. Menestyy hänen puolestaan. Menestyy hänen päälle, voi sanoa. Niin, vihollinen menestyy, on voitolla. Vihollinen voitu! Miksi? Koska ei halua totele Jumalan, halua ole poista Jumalasta. They did not want to obey God, they removed themselves from God. Yksi asia. Porque Jehová la afligió. Jumalan
antoi suro. Herra antoi murheen, niin saattoi sen murheelliseksi. Mitä se tarkoittaa? Onko se Jumala voi antaa minulle? Jumala, sinä olet rakkaus. Jumala, sinä olet armo. Your mercy. Jumala, sinä olet pyhä. You're holy. Miksi sinä antaa minulle ole murheiseksi? Miksi ole murheellinen? Niin. Miksi murheellinen? Ei tämä ei ole totta. Ei ole minun Jumala. Ei ole semmoista. My God is not like that. Ei ole Jumala. Sinä olit, joka sinä lähtee minusta kaukana. Sinä lähtee minusta, koska sinä ei haluaisi seuraa minua. Sinä lähtee minusta pois. Ja minä olen salja se murhe, että sinä ymmärrät, että sinä olet kaukana minusta. You understand, you're far away from me. Eh? Voimme olla suru. We can be sad. Se, joka uskollinen, onko Jumala lähna olossa. Voi tulla kipu, voi tulla suru. Sadness can come. Sadness mutta samassa me olemme iloinen. At the same time, we're still joyful. Vaikka suru, vaikka kipu, me olemme iloinen, kun tiedän Herra on meidän kanssa, olemme hänen lähna olossa. Se on erilainen. Se on erilainen kuin maailma kipu. Kun maailma suru, se on erilainen. Mutta Jumala salia. Sen kautta Jumala haluaa vetää takaisin. Ajattele mitä Jumalan armo. Ajattele mitä Jumalan rakkaus. Sen kautta Jumala haluaa kutsua takaisin hänen luoksen. Ajattele mitä Jumalan armo. Ja kohta me nähdään sitä mitä Jumalan armo se on. Seitsemän. Jerusalem muistelee kurjuutensa päivinä ja kodittomuudessaan kaikkea kallisarvoista, mitä sillä oli muinaisista päivistä asti. Kun sen kansa sortui vihollisen käsiin, eikä sillä ollut auttajaa, katsoivat viholliset sitä ja nauroivat sen turmiota. Mitä vihollinen tekee, kun sinä on langennut? What does the enemy do when you have fallen? Mitä vihollinen tekee? What does the enemy do when you have fallen? Ei se sano suomen kieli ihan tosi hurla. Niin kuin herjätäis vaan. Oliko pupiata? Espanjan kieli sano. La miraron los enemigos. Nauroivat. Burlaron. Nauroivat sille. Niin. Vihollinen se naura. Niin, espanjan sanoi, että pilkasivat. And mocked. Tällä se sanoo vihollinen sen aura. Se on totta. Oletko te huomio, kun ihmisessä ole rivaja? Oletko te huomio? Kun ihmisessä ole rivaja, se naura kauheasti. Ne eivät pysy. Niin. Kun sinä näe joko ihmisen ole rivaja, se naura ja se tekee näin. Koska vihollinen se naura hänestä, mikä hänen tilainen elämässä se on. Because of the situation in his life. Jos me ymmärrämme tämän, if we understand this, ja tunnemme mitä vihollinen tekee, then we're gonna know what the enemy vihollinen se on vaikea tehdä meidän semmoista. Then if we know that the enemy functions this way, koska me tiedämme, it's hard for us to do this kind of things. Se on vaarallinen. It's dangerous. Ei se koske tämä teema, mutta on vaarallinen tämä herätys, nauru. Mitä nauru herätys? Niin. Naurus herätys. The laughter revival. Varovasti. Is dangerous. Varovasti. It doesn't really. Voi olla semmoista joko henki, joka valtaa se paikka, joska vihollinen haluaa nauraa heidän kautta Jumalan silmä edes. Jumalan nama edes. Varovasti. Beware of that. Semmoista ihmisiä, joka aloittaa, joko tulee laittaa kautta sen merun, ja kun mä huutan, ja se on väärin. It's wrong. Varovasti. Beware of that. Jumalan henki on järjestelinen henki. Jumalan henki on hullu henki. Se, joka on hullu henki, se on vihollinen henki. Ja manipuloida ihmisiä, tehdä mitä vihollinen haluaa. Varovasti se muuta. Ilman muuta. Me emme voi olla niin vakava. Kyllä, että mä ei voi naura koskaan. Jumala voi tuomitse minulle. We don't have to think that God will judge us. We don't need to be that. We don't need to be. Voimme olla iloinen. Joyful. Voimme olla iloinen. Joyful. Vaikka me olemme kipusairas.
Voimme olla iloinen ja hymyilen. Voimme hymyillä vaimon. Rakas, mitä ihana sinä olet. Kiitos, Herra. Amen, halleluja. Oh, rakas, mitä rakas. So funny. That's wrong. Semmoista herätys, nauro herätys, se on Torontoa henki, joka on tullut Suomeen. Toronto. Varovasti. That have entered into Finland. Beware of that. Ihmisiä ne haluaa tehdä show. People want to make a show. Ihmisiä ne haluaa auttaa, mitä pyhä henki tarvitsee tehdä. Like assist. Ei. Ajattele sillä, sillä video, joka minä olen nähnyt. That's the best videos that I've seen. Ihmisiä se naura ja se... Se ota kiele ulos. Mm. And they take their tongue out of their mouth. Ja teke niinku eläimiä. Joka, onko tää Jumala henki? Ei Jumala henki. It's not from the Holy Spirit. Ja se henki, tämä joko profeetta vara apostoli on tullut Suomen ja ole Suomessa jäänyt vielä. Se on vara henki. It's a wrong spirit. Ei kaikki ole Jumalalta. Se on vihollinen nyt osa manipuloida. Haluaa manipuloida, mitä pyhä henki pyhä haluaa tehdä. Se on vihollinen. Varovasti. Beware of this. Tosi varovasti. Beware of this. Me emme ole iloinen. Mä voin olla itke, kun mä olen iloinen. Mutta ei burla. Ei, mutta ei pilkata. Ei pilkata. In a mocking way. Not laughing. Ei pilkä, ei ole ylpeys. Not in a proud way. Mä näen kaksi profeetta. Two prophets. Siellä Toronto herätys. Toronto revival. Ja ne puhuu kielellä. They were speaking in tongues. Ajattele ja pilkka sen kielen kautta pilkka Jumalan. Pilkka pyhä henki, koska ne puhuu asia. Because they were speaking things. Mitä se selkeästi puhuu asia, mitä se on lähti suhtaan vaara. Se menee vaara puhe. Was wrong kind of speech. Ja se naura toisen. Ja kaikki he, kaikki henti sama, ne seuraa, koska ne ovat profeetta ja profeetta. Ne on meidän profeetta ja kaikki pitää naura sama. Ei mene näin. Se on show, se on valhe viholliselle. It's a show, it's a false. Ja tämä asia tapahtuu sama Korintios seurakunta. Tiedätkö, missä Paula sanoi korintiolaiselle? Paavali sanoi korintiolaiselle näin. Jo joko puhu kielellä pitää joko tulka. There has to be an interpreter. Eh? Somebody to translate. Joko pitää tulka, jos ei tulka, ei ole kaikki hiljaa. It's not a translator, everybody has to be silent. Koska kuka tietää? Because who knows? Jos ei ole tulka ja kiele, kuka tietää, on siellä, joka pilkka pyhä henkisen valhin kielen, vihollinen kielen kautta. Kuka tietää? Sen takia se naura, se vaan niin kuin oletko te vaan niin kuin epilepti? He tekee näin ja se ei ole Jumala. This is not from God. Anteeksi, ei ole Jumala. I'm sorry to say this, but it's not from God. Se emotion. It's emotions. Mitä tapahtuu? Yeah. Mahtava. Oh, Jumala auttaa pyhä henki. Oh, se mä nauroin tosi vapaa, se oli vapaa, kun minä nauran niin paljon. Tiedätkö mitä se pyhä henki koskee mulle? Oh, se mahtava, koko mahtava herätys. Wonderful revival. Okei. Okay. Okay. Terve, mitä kuuluu? Seuraava viikko. Next week. Kiitos, se on tosi hyvä. Thank you, Lord. Tosi hyvä. Se on mahtava koko ole siellä ja se ole se on herätys on tulossa. Revival there in Finland. Mm-hmm. Onko mahtava? Is it wonderful? Kuka se on? Se on nainen. Who is that? It's a woman. Kuka tämä mies on? Who is that man? Mä olen ystävä. Ah, oh, we're friends. Aha, ystävä. Friends? Mikä ystävä? What's our friends? Me opiskelemme. We're studying together. Ja me vuokraamme. And me vuokraamme renting yksi huone. Sharing an apartment we're renting together. Yeah, oh, hyvä. Yeah, it's good. Oletko sinä olleet seurakunnassa silloin? Joo. Veli, mahtaa. Sinä yeah, pitää tulla. Tule, se on mahtaa. Ihmisiä tulee uskoja. Se herättö ihmisiä. Hyvä, ensin koske, se menee katsoa ja laulaa. Ja se vapauttaa kun hutta ja nauraa. Laughing and shouting and that's why they're... Kuka se mies, joka on sinun kanssa? Kuka se mies? Living with you, sister. Minun ystävä, me olemme kaveria, opiskelemme ja... Studying, we're friends. Olenko te naimisissa? Are you married? Ei vielä. Not really yet. No, no. Ei vielä, mutta on suunnitelma. That's our plan. Oliko mahtava kokous? Wasn't it a wonderful meeting? Yeah. Näin, te parannus.
Sister, sila ja häntä, te olette haureensa, teke paranoi, joten te paranoitte te hukkutte. If you don't repent, then you will perish. Älä tuomitse. Don't judge us. Kuka sinä olet tuomitse? Who are you to judge me? Minä ei tuomitse. Koska sinä sanon mahtava koko, mahtava herätys, mutta ei tapahtu muuta sinun elämä, tee paranoi. Then you need to repent. Entäkään monet ihmisiä eivät tykkää. Se, joka puhuu totuus, joka ei katso Jumalan sana ja puhuu Jumalan sana, eivät tykkää. Mutta on tärkeä kuitenkin, jo Jumala, sinä tunne Jumalan sana, jos sinä ei varoita, tiedätkö mitä? Sinä ei rakasta häntä, jos sinä ei kehota, jos sinä ei nuhtele hänen suntiin. Tiedätkö mitä tapahtuu? Sinä on komplisi hänen suntiin myöskin. Sä olet niin kuin kaveri. Kaveri. Koska sinä tietää totuus. Jos sinä ei sano, tämä ei ole rakaus. Rakaus on se, jos sinä katso, sinun velistä sisko tekee jotain väärin ja sano hänelle rakaudella. Ilman muuta rakaudella. Se on totta. Veli, sisko, älä jatka. Tule takaisin. Vihollinen haluaa tuhota sinun elämää. Hän ei rakasta sinua. Jeesus Kristus rakasta sinua. Tule takaisin. Haluaa vapauttaa sinua. Jätä suntia. Julka suntia. Let go of this sin. Forsake this sin. Se, joka ole nöyrä. The one who is humble. Se tule. Kiitos, veli. Thank you, brother. Rukoile minun puolesta. Please pray for me. Pyydä rukoilijaa minun puolesta. Minä en halua jatkaa. Mä olen heikko. Se on totta. Auta minun rukoilijaa. Tämä on nöyrä. This is humility. Mutta se, joka tulee sanoo sinulle. Kuka sinä olet? Who are you? Ajatte sinä olet parempi kuin minä. You're better than I am? Miksi sinä tuomitsä minulle? Mikä sinä puhe? Mikä sun rakaus? Se on ylpeys. Amen. Ja Jumala ylpeyttä vastaan. God resists the proud. Mutta nöyrälle hän antaa arvo. Ja se nöyrä ihminen, joka kuuntelee ja tottelee. Ja sitten kun kuuntelee, tottelee, ole Jumala alamainen. Ei vain halua, ei halua ja harrasta, jatka harrasta suntia. Hän pitää voimaa Jumalalta. Hylkä suntia. Ei, suntia tulee takaisin. Ja aava takaisin suura, että suntia tulee hänen elämään. Se musta on rakaus. Nopeasmin vähän. 14. Hänen kätensä sitoi minun rikosteni ikeen. Ne kienottiin yhteen, tulivat minun niskalleni. Hän saattoi horjumaan minun voimani. Herra antoi minut niiden käsiin, joita minä en voi vastustaa. Ole kapinallinen Jumalan. Teke meidän myöskin ole. Heikko. Against God, it makes us weak. Ei ole voima. That we don't have power. Heikko ei ole voima. A weak person. Tiedätkö, miksi on heikko? You know why he's weak? Ei ole voima. And why he doesn't have power? Koska me olemme poista Jumalasta. Away from God. Jos me olemme Jumalan lahna olossa ja me tottelemme, olemme hänen alamainen, kyllä siellä on voima. Siellä on voima. Paljon voimaa. Jos ei ole voima, hän antaa voima. Mutta Jumalan salia ole heikko, ole voimaton, koska Jumala haluaa, että sen kautta puhuu sinulle, sinä tulee takaisin. Ja tämä on Jumalan armo. Se on mahtava tämä. 16. Näitä minä itken. Minun silmäni vuotaa vettä. Sillä kaukana on minusta lohduttaja, joka virvoittaisi minun sieluani. Hävitetyt ovat minun lapseni, sillä vihamies on väkevä. Tämä on hyvä selitys, koska monet ihmisiä sanoo, jos minä teen synti, onko pyhä henki lähtee minusta? Tämä on hyvä vastaus. Se, joka olet kapinalle poista Jumalalta, hän itkee. Mitä tapahtuu se ihminen, joka on maailmassa, on kapinalle Jumalan vastaan? Itkee. Ei ole iloinen. On surullinen. Hän itkee, koska tietää, mitä hänen ruumi, hänen sielu, hänen henki kärsii. Ja itkee kaikki se kauhisto, mitä tapahtuu hänessä. Koska on tehnyt väärin Jumalan vastaan. Koska hän langennut, hän tehnyt suntia. Hän itkee.
Jos he itke ja hyväksy mitä hän tekee, se on hyvä. Mutta Jumala salja hän itkee se itkon kautta, että hän ymmärtää, mitä hän vari on tehnyt Jumala vastaan. Hän itkee. Ja hänen henki sanoo, tämä espanjan sano consolador. Sillä kaukana on minusta lohduttaja. Lohduttaja. Ja kuka on meidän lohduttaja? Pyhä henki. Ja missä pyhä henki on? Seurakunnassa. Sinussa. Minussa. Mutta pyhä henki ei ole lähtenyt sinusta. Mutta sinä lähte hänestä. Amen. Tämä on tärkeä. This is important. Sinä olet uskovainen. Pyhä henki on sinussa. Koska Raamattu sanoo silloin, kun me uskomme, että Jumalan henki antoi senetti. Tarkoita sinne, että edustaa pyhä henki. Ja pyhä henki on sinusta. Mutta sinä lähtee pyhästä hengestä kaukana. Mutta pyhä henki on siellä. Ei lähtenyt mihinkään. Ymmärrätkö tämä? Se on erilainen kuin vanha testamentti, kuin Saul, kuin Davidin aika, profeetan aika. Pyhä henki tulee ja lähtee. Se, joka tekee väärin, joka tekee luopumus, että se lähtee kaukana Jumalan, pyhä henki lähtee. Se lähtee. The Holy Spirit will leave. Sen takia David, kun hän teki synti, se sanoi Jumala, ala ota poista sinun henki minusta. Mahtavaa. Kun me olemme luopumus, kun me teemme synti, kun me teemme väärin, voimme tulla Jumalan eteen ja sanoa, Jumala, mä oon tehnyt väärin, mutta ala ota minusta lohduttaja. My comforter away from me. Amen. Amen. Hallelujah. Tämä on hyvä asia. This is a good thing. Voimme tehdä virheen, voimme lankea, mutta pyhä henki ei lähte meistä. Mutta voimme tulla hänen luokse takaisin. Back to him. Ja tämä Jumala haluaa. And this is what God wants. Seuraava. Next one. Olemme kasvumenta. Luku 3. Let's go to chapter 3. Luemme jo jäi kasvumenta. Ei luota. Okei. Uno venti. Yksi kaksi. Katso. Herra, kuinka ahdistettu minä olen. Minun sisukseni kuohuvat. Sydämeni vääntyy rinnassani, sillä minä olen ollut ylen uppiniskainen. Ulkonaan miekka minulta riistänyt lapset, sisällä rutto. Kun ihmisiä on kapinalle ja on poista Jumala, että olen langennut, mikä hänen sydämen on? Mikälainen sydämen on? Kuohutta. Espanjan kielellä sanoo, trastornado. Elikkä sydän kuohuu. Onko trastornado? Niin, sydän on vähän niin kuin vinksalla. Okay. Espanjan kielen yksi ihminen, joka on kuohu, tämä on trastornado. Mä tein englannin. Ei ole tällä kertaa toimi. Mutta kuitenkin kuohu. Niin, sydän on vääntynyt. Okei. Levoton. Levoton! Kiitos. Miksi on levoton sydän? Jos sinä olet kaukana Jumalan, on luopunut Jumalan, mitä tapahtuu? Onko sydän iloinen? Onko sydän rauha? Ei. Onko levoton sydän? Tee voi etä. Mitä mä teen? Mihin mä menen? Mitä mä voin tehdä? Ei ole rauha sydän. Se on levoton. Ei ole rauhaa. Mitä minä pitää tehdä? Ja minä olen vaihto ja tribulao. Katso, Herra, olen ahdistettu. Ahdistettu. I am in distress. Mitä tapahtuu, kun ihmisessä on ahdistus? Mikälainen ihminen se on, joka on ahdistus? Levoton. Ajattele. Kuohuu suuremmin. Levoton. Ja vielä. In distress they are. Levoton ja toinen sana, mitä sanon? Ensin sieluni on, onko se? Sieloton, levoton ja? Ja sitten sanoo, että sydän on niinku, minun sydän vääntyy rinnassa. Joo, sydän on. Levoton ja toinen sana. Kuohuksissa. Ahdistus. Ahdistettu. Ahdistu ja levoton. Ajattele, tämä kaksi asiaa two things meissä. In us. Mitä tekee?
Ei nukko hyvin. You don't sleep well. Mietin mitä mä teillä herra. You think that, Lord, what do mene juo kahvia. Mene ottaa likori. Mene ottaa tupakka. Mene voi kauta marihuana, koska ei ole riittävä. Alkoholi on riittävä, mene etsiä marihuana, ottaa kokaina tai jotain. Ei luotu, mitä mä tein. Se on niin kauhistus. Se on parempi. Ole Jumalan lahana olossa, vaikka vihollinen sano, voi niin tylsää, sanon Jumala on. Ajattele, mitä minä voin antaa sinulle. Siellä naisia, siellä baarissa. Siellä disco, mene tanssi ja ota yksi nainen ja tanssi hänen kanssa ja sille mene makamaan. Eikö näin? Oh, mitä tylsä Jumala on. Mene pelaa jalkapallo. Ja pelaa, mene kasino ja pelata ja sinä saa paljon rahaa. Eikö vihollinen puhu näitä? Mitä sinä on se Jumala niin voi? Mitä vihollinen tarjoaa Jeesukselle? Jos sinä polvistot minun eteen, minä antaa kaikki tämä kunta. Tämä valtakunta, niin. Tämä valtakunta. Kaikki tämä valtakunta on siinä, jos sinä kumarta, sinä kunnioittaa mua. Mitä vihollinen? Sama vihollinen myöskin. Jos sinä tottele minun, että minä vien sinulle paikka, mä antaa sinulle kaikki, mitä sinä tarvitset. Tämä vihollinen tarjoaa. Vihollinen on valhettelija. Mutta kaikki, mitä vihollinen antaa sunin kautta, sitten tulee seuraus. Ja seuraus on levoton, aristus, viha, katkaru. Semmoista, joka vihollinen antaa. Luku 3. 8. Vaikka minä huudan ja parun, hän vaientaa minun rukoukseni. Kolme kahdeksan. Joo. Mitä tapahtui siellä? Vaikka minä huudan ja parun, itken, hän vaientaa minun rukoukseni. Vaikka minä huutaa Jumalaan, katso mitä tapahtuu minulle. Miksi tapahtuu minulle näin? Jumala, miksi tapahtuu minulle näin? Eikö sinä rakasta mua? Mikä sinun armo se on? Nolla. Zero. Voi Jumala, mikä sinun, mikä rakas, mitä rakas Jumala? Where's your love? Mikä sinun voima? Where's your power? Mikä sinun apu on? Where's your help? Ei mitään. No. Kaikki on hiljaa. It's silent. Ei tapahtu mitään. Nothing happens when you pray. Ei kuuntele. God doesn't listen to that prayer. Sama Luku 3 ja 44. 3 and then verse 44. Olet peittänyt itsesi pilvellä, niin ettei rukous pääse lävitse. Te cubriste de nube para no pasase la oración nuestra. Mete. Onko pilvio? Joo. The cloud. El api hänen rukous. Doesn't go through that cloud. Vaikka seurakunta rukoilee ja pyydä Jumala herätys, mutta se rukoile ei läpi tämä katu. It will not go like through this roof. Ei passe. It doesn't go through. Jumala, miksi ei tapahtu herätys? Miksi on paljon ongelma, paljon suntti kasva, mutta mitä seurakunta ei tapahtu herätys? Koska se ruko, mitä te ruoitte, ei lähti. Me sanoo, miksi, ja Jumala vastaa. Miksi te ette kunnioita minun? Miksi te olette minun alamaiset? Miksi te ette halua, että tulee minun luokse? Miksi te ette halua tehdä oma tahto? Miksi te haluatte tehdä sulissa? Tehkä parannu. Ja tämä, mitä Jumala odottaa seurakunnasta,
Koko seurakunta! Koko seurakunta! Koko jäsen seurakunta! Tekevä parannus. He's waiting for them. Kaikki! All of them. Jos ei tapahtu näin. Vaikka rukole, mutta ei läpi, ei läpi semmoista kato meidän rukous. Jumalan prayers. Eteen. Before God. Pitää polvistua. Pitää rukoille. Pitää. Mä en halua tuomitse, mä en halua kritisoida. Mutta minä olen nähnyt ja minä nähnyt oma silmä. Ihmisiä, joka on seurakunta, joka laulaa siellä altari, joka sorta instrumentti, joka kontrolloi siellä mikseri. We're mixing the music. Hän on kuin hyvä, kaiken hyvä. Hyvä. Mutta hän on haureudessa. Voiko se hänen kautta seurakunta, että Jumala kuuntele semmoista rukous? Ja sillä on rukoja laittaa ihmisen katten päälle. Voiko se voittaa ihminen, joka laittaa katten päälle, joka on haureudessa? Teke suntien. Voiko sinä häntä? Hän tuoda kiros hänelle. He will bring a curse on that person's life. Ja nuko aita tämä, mitä tapahtui seurakunnassa. Ja pastori ja vanhemmisto, ne ei haluaa puhua, koska ne pelkää, että jäsen, Jeesus Kristuksen jäsen, vai seurakunta jäsen lähtee ulos. Sama kuin luterilainen kirkko, ortodoksi, katolinen kirkko, papi, ei koska opeta niille totuus, koska ne pelkää, kaikki lähtevät. Everyone will leave. Tämä on viholliselta. This is from the enemy. Tälle Jumalalta. It isn't come from God. Parka minusta. Niin kuin Jumala sanoi, niin kuin Paavali sanoi, niin kuin Hesekiel sanoi. Jumala sanoi Paavali, Hesekiel ja apostoli. Parka minusta, jos minä ei puhu tämä totuus ihmiselle. Voi minua, jos en totuutta julista. Woe is me, if I don't speak the truth. Ai minua, jos minä ei puhu näin. Mutta ennen lopeta. Before we finish. Jumala myöskin. God also. Anta meidän hyvä uutisen. Gives us good news. Koska se on totta. Jumala on armollinen ja rakkaus. God is mercy. God is love. Ei vaan kaikki, joka luopuu. Not all those people Jumalalta. Who fall away from God. Ei vaan kaikki on mahdollista tulla takaisin. It's not always. Monet jäävät siihen maailmassa. Ja kuoleman synnissä. Remain there and they die in their sin. Sen takia. Jos sinä te kuuntele vielä Raamattu sano, Jumalan sana, hänen äänensä, alkaa paruttako sulamme ääne, eikö niin? Alkaa paruttaa, jos te kuuntele, alkaa paruttaa, kuka hän haluaa, että tuoda takaisin hänen luoksen. Mutta ei vaan kaikki tule takaisin. Not all come back. Monen jäädään siihen maailmaan. Monen jäädään siellä autiomassa. Many people stay there. Niin kuin Israelissa tapahtui. Just like the people. Ei vaan kaikki läpi. Not everybody went through lupausma. Ei kaikki saada lupauma. Monen jäädä siellä. Sama kuin monelle tapahtui kintassa maailmassa. Monen kristitty tapahtui näin. Vaikka usko Jeesus, usko Jumala, vaikka tekin kauan seurakunnassa. Mutta jos ne ovat kaukana Jumala, suuran kaukana Jumala, ei se auta. It does not help. Mutta jos me tulee Jumalan lähellä. We come close to God. Sitten voimme saada Jumalan se armo. Tämä on hyvä uutise. This is the good news. Neljä. Luku 4. Chapter 4. Como se lue se? Yksi ja yksi. Kuinka onkaan kulta tummunut, muuttunut hyvä kulta? Kuinka ovat pyhät kivet viskeltyinä kaikkien katujen kulmiin? Mitä se tarkoittaa? Oleko me niin kuin, oleko me Jumalalle niin kuin kulta? Oleko me Jumalalle kulta? Ja mikä tämä metalli on? Onko kirkas? Isn't it clear? Onko kulta on kirkas? Isn't it clear? On kirkas. Like shining. Mutta mitä tapahtuu, jos tämä kulta what se polta? If this gold is se muuttuu mustaiseksi. It will go back black. Näin tapahtuu meille. This happens to us also. Kun me olemme kapinallinen. Kun me olemme Jumala vastaan. We are against God. Kun me teemme sunti Jumala vastaan. Emme kirkasta. We don't glorify. Samalla tavalla. Niin kuin Jumala odottaa meistä, niin kuin me haluamme.
for us to do. Koska se synti meitä, se sammu kaikki. Ei ole sama kirkkaus. There's no longer the same kind of glory. Semmoista ihmisen, joka elää maailmassa, joka elää synnissä, joka harrastaa syntiä. Mitä se näkö ulkopuolella? How will it look like outside? Suru. They are sad. Ahdistus. They're anxious. Tuska. They're heikko. Pain. Ei ole voimaa. Hermo. Levo. Restless. Murheellinen. Eikö näin? And worrying. Mutta se, joka uskollinen Jumala, joka Jumala lahna olossa, joka pyhä henki elä, joka pyhässä henkessä elä herätys. Mikä hän on? Laula, julista, rukoille, tukea Raamattu, palvele seurakunta, evankeliumaan. Ja aina on niin kuin kirkasta, niin kuin kulta. Amen. Semmoista Jumala haluaa. Jos me haluamme kirkasta niin kuin kulta, me olemme Jumalan lahnaolossa. Jumalan lahnaolossa. Siten. Then. Siten me olemme then. Ilo. We are joyful. Me näyrä. We are me hymy. Laughing and smiling out of joy. Olemme iloinen. Me hymy. We are happy and we are smiling. Me tervehtiä toisiin. We are greeting other people. Joka katso sisko, katso veli. Sister, oi sisko, sister, mitä kuuluu? Halleluja! Kiitos Herra, me tulemme julistamaan. Me tulemme etsimään Jumalan yhdessä. Halleluja, kiitos Herra Jumala, minun veli, minun sisko. Ja sinun sisko, sinun veli, katso sua. Wow, mitä veli on? Hän tosi kirkasta, hyvä todisto, tosi hyvä voima. Ja, wow, ja se koske suakin, se voittelu. Koska voittelu on meissä. Voittelu ei tule, joka tulee ja laittaa katia, aloittaa vähän tarista ja menee kattuja, vähän niin kuin epilepti, semmoista ihminen, että siellä tekee noin, siellä lattialla. Pyöri siellä. Ei. Se, joka sanoo sinulle, Jumala rakasta sinua. Halleluja, veli. Halleluja, sisko. Me olemme täällä, me tulemme julista, me kokoontumme ja me olemme Jumalan perhe. Halleluja. Ajatte, mitä mahtavaa se on. Ja hänen voitelon kautta se voi tarttu sinunkin. Voi siunaa sinuakin. Contagious, it can come to you also. Ja tämä Jumala haluaa. This is what God wants. Tämä Jumala haluaa. This is what God wants. Älä ole suru. Älä ole suru. Don't be sorrowful. Don't be. Ei tarvitse ole suru. You don't need to be. Jo me olemme Herrassa. Me olemme pyhässä hengessä. Jo Jumala on meidän kanssa. God is with us. Emme tarvitse olla suru. We don't need. Jo hän on meidän kanssa. He is with us. Hän on meissä, meidän kanssa. He is in us and he is with us. Ilo. We should be joyful. Be smiling. Olemme iloinen. Be happy. Ei tarkoita, olemme iloinen kun kahvia, ruoka, juoda. It doesn't mean that we're just like because of coffee or food or something. Ja siellä on kakku tänään. We have some cake today, right? Tänään on kakku. We have cake today. Surprise. Mutta on tärkeää, on se, mutta olemme iloinen, koska me elämme vapaudessa. Jo me elämme pyhässä hengessä, me olemme vapaa, koska siellä missä pyhä henki on, siellä on vapaus. Missä pyhä henki on, siellä ei ole ahdistu, siellä ei ole tuska, siellä ei ole loton, siellä on rauhaa. Missä pyhä henki on, siellä on rauhaa. Se on kirkas, hyvä todisto, siellä ole voima, vaikka heikko, mutta olemme voimassa. Epätaudellinen, mutta Herrassa, pyhässä hengessä, hän tekee meidän puhda, olla taudellinen Jumalan edessä. Se on pyhä henki meissä, joka tekee meidän ole taudellista. Se on pyhä henki meissä, koska hän purista meissä. Vaikka me olemme tää liha, tää ruumissa, meidän henki tää ruumissa, olemme maailmassa. Mutta se, joka tekee täydellinen meissä, on pyhä henki, koska pyhä henki on täydellinen. Kuka on epätäydellinen? Vihollinen henki. Mutta kuka on täydellinen? Jeesus Kristo, Jumalan henki, Jeesus Kristuksen henki, joka asuu sinussa, joka teki sinun täydellinen. Liha emme ole täydellinen, mutta jo me elämme pyhässä hengessä, hän tekee meidän täyttä, se täyttää meitä. Koska hän puhdistaa meitä. He purify us. Jäämme täällä. We finish here. Koska tämä, because se voi jatkaa. We could go on forever. Sillä on niin hyvä asia vielä. So many good things waiting for us.
Tamba tarme seminari con tamba terminologi. Teologi termino seminari. Terminologi de teologi. Ma è tu che tempo seminari, io le rama seminari. Cocos. We can use the word meeting, that's my Bible. Hamburger.